Joskus tarinat vaativat epätavallista sankaria. Onko siitä todella jo 5 vuotta? Pariisi, keskustan vilkkain kahvila. Siellä hän oli. Rakkaimpani Jenni. Muistan sen kuin huomisen, kuin tulevan aamunkoiton, kohtalon täyttymisen. Oi, kuinka kaunis olit, suurine, sinisine. Silminesi. Juoden kahvia ja valittaen tarjoilijalle, kuinka sinun keitossasi oli kärpänen. Ne vihastuneet punaiset poskesi. Jylhä, mutta kaunis äänesi. Rakkautta toisella silmällä. 5 vuottako siitä on? Rakkauteni elää edelleen siinä ravintolassa, missä sinut tapasin. Oi Jenny, Jenny. Ei! Ai, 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 ai! Sattuko? Oi, oi. Olet niin herkullisen näköinen. Haluaisin vain voidella sinut ja pukea päällesi lauantai-makkaraa. Sirotella päällesi sitruunapippuria ja kaataa maitoa lasiin. Olet niin ihana. Kuinka sinua rakastankaan? No, meikä lähtee kuselle. Mä oon tässä. Minä rakastan sinua. Voinko syödä tuon leivän? Ei! Minä olen! Miksi tämä kirous lankesi minun ylle? Mutta minä etsin murhaajasi. Minä etsin hänet! Ja minä tuhoan hänet!